No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla ja jatketaan Batman Arkham Knightin parissa. Kyllä. Viime kerralla tosiaan, mitäs me itseasiassa tehtiin viime kerralla? Catwoman ainakin käytiin Riddlerin kynsistä pelastamassa. Se vissiin on vähän periaatteessa liittyen enemmän sivutehtävään. Riddlerillä taas oma sivutehtäväsetti on. Ja pieni paskahalvaus tuli ainakin tuossa lopussa. Ja me päädyttiin tänne... Onks tää meidän tower? Wayne Tower? Mikä tää nyt on? Ja mä itseasiassa mietin, että mistä kohtaa tää on seivannut. Onks se kuunnellut noin? Mä en tiedä, onks siellä mitään väliä. Onks mä jutella sulla? Onks mä valinnut sen upgrade? Mä en yhtään tiedä, mihin kohtaa tää on tallentanut. Herranjumala, koska mun mielestä meillä ei kyllä ollut, vai oliks meillä? Upgrade pointti laittaa, mutta mä kyllä pistän niinku tohon saman tien. Eikö mulla on se? Voi idiootti. Mulla ei tätä itseasiassa yhdellä pisteellä olla mitään. Joo, ei varmasti oo. Olisiko, että Lusiuksella mä oon puhunut? Ja joo, okei, eli... Eiku mitä? Joo, tossa komputteri pystyt ottaa sen päivityksen. Mä en yhtään tiedä edelläkään, miten se... Miten tää teki? Saatiks me tästä se... Nää auki tästä, nää... Nää setit. Eikös me täältä saatu joku päivitys jo? Joo, eli on se varmaan tallentaa oikeeseen kohtaan. Ja heti kärkeen voin sanoa, että tänään nauhoitellaan vaan... Take care, Mr. Wayne. You know where to find me. Joo. Alfred, I've traced the Arkham Knight to the Miyagani Tunnel System. Excellent news, sir. But I'm detecting a significant drone presence in the area. It would be folly to engage them without the Batmobile. Noted. Shall I open the south entrance? Hold off until I get there, Alfred. I don't want to spoil the surprise. Joo, niin tänään nauhoitellaan vaan tunti sen takia, koska assyt on tulossa. Huomenna olisi tarkoitus mennä paikan päälle ja nyt on aika myöhä jo ja mä en ole tehnyt yhtään mitään valmisteluita suoraan sanottuna. Joten tää on vähän siinä mielessä ahdas rako, mutta mä haluaisin nauhoitella nyt, niin saan sitten viikonlopuksi ehkä upattua nää sitten teille katseltavaksi. Niin tarvii ihan ilman videota mennä viikonloppuun. Ja mä vähän mietin, että olisiko tää nyt sit sellainen tavallaan, tietyllä tavalla pienimuotoinen välipelailukerta. Eli me voitais tehdä noita sivutehtäviä. Mistäkään ne itseasiassa niinkun valittiin? Ei. Olisiko täältä? No niin. Me voitais näitä sivutehtäviä tehdä nyt jonkun verran tällä kertaa. Mä siis en tosiaan tuu näitä tekemään. Nauhalle, eli tää on keskittyy periaatteessa pääjuoneen. Mä ajattelin, että tosiaan, mitä mä aikaisemmin sanoin, että voitaisiin yksi pelailukerta uhrata niin sanotusti, katsoa vähän minkälaisia nämä on nämä sivutehtävät. Ja tästä me ollaan periaatteessa tehty, eli tätä me ei välttämättä niin kuin tehtäisi, mutta varsinkin tästä Riddlerin revengestä, niin mä tässä melkein toi käydä tekemään. A challenge in the Cauldron Train Yard. Fine, Nigma. I'll play your games and I'll win. Selina's life depends on it. Joo, eli tosiaan se on jokulaisen sellaisen pommisysteemin, eikö se ollut virittänyt tuota Catwomaniin. Ja meidän pitäisi jotain avaimia vissiin saada hommattua. Jotenkin tälleen se meni. Ja siis nytkin mulle vaan tulee mieleen, että me voitais periaatteessa käyttää Batmobiilia, mutta tää on vaan ensinnäkin, tää on niin helvetin mukavaa. Todennäköisesti tää on nopeampaa. Kun Batmobiilillä meneminen, niin mä en suoraan sattua nää syytä, minkä takia mä käyttäisin Batmobiilia. Joten mä kyllä meen ihan tälleen niin sanotusti vanhalla, hyvällä tyylillä. Mutta ilmeisesti täällä me päästään Batmobiilillä nyt ajelemaan. Mulle on kerrottu. Kerrottu ja kertomisista puheen ollen, 3,5 vuotta on YouTube-videota tehnyt. Ja ensimmäistä kertaa tuli... iso pääjuoneen liittyvä spoileri pelistä, jota mä pelailen. Ja se oli erittäin ikävä yllätys. Ja en tiedä kyseisen herran motiiveja. Itse asiassa tänään tuli vähän sellaista haha, haista vittu kommenttia. Okei. Okay.
Ja tota... Mä en jaksais millään teitä vastaan taistella. Mä nyt höpisen tässä kohtaa tämän. Niin tota... blokkasin kanavalta pois. En yleensä hirveän herkästi blokkaa, mutta se oli jotenkin niin selkeä tarkoituksellinen spoileri. Ei, jota paljastettiin, että kuka on Arkham Knight. Ja... No. Kyllä no, on jotenkin tavallaan sellaista, varsinkin kun se tehdään niin kuin, tai sen huomaa, että se tehdään ihan tarkoituksella, niin mä en itse jotenkin ymmärrä, mitä iloa siitä saa, että pilaa toisen kokemuksen, mutta tota... Näitäkin löytyy. Toivon, että hän on nuorempi henkilö kyseessä, että ei ehkä ymmärrä ihan kaikkia asioita, mutta tota... No. Ei se nyt sinällään nyt multa tästä peli-iloa syö, mutta se on tavallaan aina ikäviä tollaset jutut. Mutta tota, ei nyt jäädä siitä turhaan harmittelemaan sitä. Mitä sä teet? se selkeästi kuntoilee samalla, että ei tarvii aina seistä paikalla. Mä miten te sitten kävelee tätä laatikkoa tai tällaista lautajuttua? Pystytkö mä niinku tappaa sut? Välitäks sä niinku? Sä et niinku välitä, okei. Te välitätte vissiin. Sä bukaat siellä ihan rehellisesti. No niin. Wow! Se ei ollut sellainen liito hyökkäys, vaan se oli sellainen erilainen. Joo. No niin, nyt sä niinku selvisit sieltä. Terve vaan. Ja täytyy sanoa kyllä, että tää... Wow! Sitten vähän ehkä antikliimaksi, mutta ei se mitään. Niin täytyy sanoa, että tää lähitaistelut on kyllä erittäin helppoa. Wow, kuka mua ampuu? Okei. Okay. Tuleeko sieltä lisää porukkaa vai mitä helvettiä? Se Batmobile, sieltähän se saapuu. No niin. Kuka täältä räiskii? En tiedä, mennään katsomaan mitä Riddlerilla on meille tarjottava. Jonkunlainen ajokisa ilmeisesti, on ymmärtänyt. Ah, detective, you arrived! I thought Catwoman's little predicament might encourage your participation. I realized, you see, that the kind of image-obsessed narcissist who places bat symbols on his hubcaps would never willingly submit himself to the kind of humiliation I have in store. Yet, here you are, detective. The humiliation is waiting below. Yeah. Ja se Riddleri aina kovasti yritettiin, kun nöyryyttää Pattista, mutta miten siinä aina käykään? Ja siinä käykään. No niin. You are staring with stupefied incomprehension at a mechanism I have calibrated to respond to an extremely precise radar pulse. In a moment, I will give you the decrypted code, Dark Knight. Oh, but first, I think we should run through the ground rules for tonight's festivities. Rule the first. You will address me at all times as Riddler, the Riddler, or Mr. Nigma, sir. Otherwise, detective, I expect your patented brand of churlish silence. Rule the second. All gauntlets, cowl-integrated microphones, and other communications devices, bat-themed or otherwise, are to be switched off prior to the start of the test. Should you be caught using any of these, you will be expelled from the course. Rule the third. The use of purpose-built riddle-solving equipment is strictly prohibited. I am familiar with the contents of your utility belt, detective, and I will be evaluating any sudden additions over the course of this evening most suspiciously. Rule the fourth. In the event of fire or flood, I will be on hand to guide you to the nearest emergency exit. Assuming, that is, you are not too proud to follow my advice. In that eventuality, we will consider your stubbornly prideful suicide an admission of defeat. Rule the fifth. Do not ask for clues. Rule the sixth. Kuinka paljon näitä oikein on? Exasperation, choose to provide you with a clue, hint, obliquely meaningful insult, or any other form of assistance. You will not ask for further elucidation, but instead thank me for my kind generosity whilst adhering to the forms of address outlined in the very first rule. Rule the seventh. Oi herra, will be administered on a discretionary basis. Should we find ourselves at a pivotal moment in your arduous journey to self-realization and defeat,
I expect you to hold it in. Rule the eight. Hey, nyt oikeesti, nyt mä en jaksa enää. What? What? How did you solve tonight's very first riddle? Well done. Well, eli mä olisin voinut tehdä tämän koska tahansa. No niin, hienoa. Mä olisin ehkä pitänyt ottaa loppuun asti, tai saman tien mennä. You must complete three circuits of this gauntlet, finishing each before the time limit expires. Okei. Okay. No, olen valmis. Come now, detective. Let's put that grotesque eagle mobile to the test. Mitä? Be ready, Dark Knight. There's more to this test than just going really fast. Mihin helvettiin? Okei. Okay. Mitä mä pääsen? Mitä mä pitin tehdä? Mitä? No niin. No mitä mä nyt teen? Mä sekosin ihan täysin. Okei, okay, niin tossa pitää vaan tarkkaa ton B-näppäimen kanssa. Ja käyttää tota... Burneria. Okei. Siitä vaan jaksaa. Hyvihän tää menee seinään pitkin. Mulla ei muuten enää hirveesti aikaa. Liian myöhään. Joo, tää kerta kyllä meni ihan niinku opetellessa. Air control. Se meni erittäin hienosti. Ei todennäköisesti ilmassa mun pitää, joo. Siis mä kerkesin silti. Can those flickering, faltering synapses tää jatkuu. No niin. No joo, eipä ollut hirveen vaikee toi ensimmäinen, jos mä kerkäsin. Voi perse. Nyt oikeesti tatsia tähän touhuun. Niin. Come on. Väärä. Mitä tää tapahtuu? Nyt kävi huonosti. Is that really as fast as it goes? Noin, joo. Älä nyt, kun mä keskityn. Mestari lepakko keskittyy. Joo, sitten. Nice. Let's work that undeveloped brain of yours. Joo. Nätisti menee. Homma hallussa, hanska hukassa. Ei ku mitä. Mä en edes tiedä, mitä mä puhun. Tää on niin intense. No joo, eipä ollu sekään paha. No niin, sit viimeinen. Minuutti vaan aikaa, no niin. Mitä hätää helppoa? Onks tää kaikki, mihin sä pystyt? Mitä nyt? Okei. Okay. Tää mettiin sit täältä. Wow! No älä nyt pitää tulla alas sieltä kanssa. Okei, se ei mennyt ihan niinku taiteen sääntöjen mukaan, mutta mulla on varmaan aikaa vielä. Ei enää hirveesti varmaan virheille. Virheille aikaa. Mitä hätää? Nyt! Ei! Come on! Mä menin ihan oikein. Nyt en muuten kerkeä. Kusin. Olin liian hätäinen. Itse asiassa tää on viimeinen hyppy kyllä, mutta tätä ei saa mokata. Nice! 6 sekuntia, ei mitään hätää. Mitä siihen sanot? Such a pity the laws of physics prohibit me from testing my non-Euclidean designs. Now then, detective, hop on the pressure pad beside me. Okei, mitä sitä pääs pois? Voinko mennä auton kyydissä? Listen carefully, Dark Knight. Your friend's life depends on it. Yeah, back in the orphanage, a series of glass cabinets have appeared in front of Catwoman. Isn't that right, my dear? I see them, Eddie. Okay. Good. Nice. One of those cabinets, my dear, has your first key inside. The others, they contain less useful keys. Keys that will unlock the admittedly slight contents of your skull all over the orphanage walls. Your job, detective, is simple. Figure out which cabinet Catwoman must open. And don't get it wrong. Okay. So most of them will kill me. One of them won't. Great. I can do this.
Ei siis, pitääks mut täällä Catwomanilla käytännössä mennä vai? En tiedä, olisiko tolla kuviolla jotain tekemistä, koska siinä nyt on yksi on niinku vihreällä. Riddle me this. What has a cape, a cowl, and can't be trusted not to get you. Mä haluaisin nähdä tämän vähän niinku korkeammasta perspektiivistä. What's the matter? Don't trust the world's greatest detective to get it right. Joo, katsotaan nyt. Se on kaksi, joo, eli se on sama kuvio, eli se on toi... Se on toi tuolla päässä keskellä ensimmäinen. Eli mä sanoisin, että se on tämä. Okay, Batman. Let's see if you're as smart as they say. One down. Se taisi olla oikein. Se taisi olla aika brutaaliksi, jos vaan räjähtänyt kappaleeksi. Don't expect to be sinking your claws into too many more. Too many more. Sitä täytyy sanoa, että mä voisin niinku tässä ehkä tän loppujakson ajan niinku keskittyä tähän ruudun alaosaan ja kävellä tälle hitaasti eteenpäin. Joo, erittäin viehkeä kävelyä, mutta tota, ei sillä se enempää. Se oli vähän niinku issin siitä. Katsotaan, mitä tää sanoo. Se sanoo, että 6% sitten vedetty sitä. Joo. Ihan tota, joo. Aika helppo. Mutta tota... Ihan jees, ihan jees. Oh, dark night, you sweet, naive sentinel. Of course it wouldn't. Aha. But now I have several hundred terabytes of performance data relating to the latest model of rocket-powered hearse you're driving. No niin. With that in mind, I have prepared for you something a little less knuckle-whitening and rather more brow-furrowing in Chinatown. Hurry on over, detective, or it won't be curiosity that kills the cat. Okei, no niin. Tosiaan ainahan toi Riddleri sanoo silleen, että ei tää ollut niin paha, se oli tyyli niinku se puote mietti, että tätä se pätti, se ei keksi, ja sit pätti se hoitaa se niinku 5 sekuntia. No ei tää nyt ollut oikeesti mun pahineesi. Perus Riddleri. Mut totta joo. Eli siitä olisi nyt hoidettu niinku 6%. Okei, aika paljon siinä. Tässä noi tosiaan vaan 25% toi Man-Batti, joka ilmeisesti on ihan niinku legitti hahmo. Tässä universumissa se on tosiaan, tai siis ainakin DC-universumissa. Gotham on Fire. Okei, okay, se on yksi, mitä voitaisiin tehdä. Toinen perus disarmentti, ja se nyt ei hirveän mielenkiintoinen ole. The Perfect Crime, ihan mielenkiintoinen. Ear to the Cowl. Line of Duty, tästä me tosiaan ollaan tehty jo vähän. Joten me varmaan, paljon mä oon pelannut, että tästä varmaan hirveän kauan mennyt. 15 minuuttia about. Me totta. Voitais vaikka vetää Perfect Crimea seuraavaksi yksi. Someone killed, mutilated and posed a body on Merchant Bridge. If I'm going to stop them, then I need to investigate the crime scene for clues. Joo. Mitäs mä pääsin silleen upeasti täältä pois? Se ei ollut toi. Mä en muista, se oli joku, jotain piti näpäytellä pari kertaa. Mä en muista siitä, mutta mennään kyllä edelleenkin viittasankarin tyylillä. Viittasankarin tyylillä. Tosta tuli vaan jotenkin heti mieleen se viime kertainen jumpscare. Ja se oli kyllä erittäin onnistunut, täytyy sanoa. Että tota, en ihan tota, ihan sitä kyllä odottanut. Okei, vissi joku random. Vai en mä tiedä, onks tässä sellaisia crime, random crimeja, mitä voi tavallaan nyt vedä. Että siellä on vaan vihollisia, kasa vihollisia, jotka sä käyt pieksemässä. Mutta joo. Siellä olisi meidän ruumi sit sais, joo. Ei muuta. Alfred, I found the mutilated body Cash was talking about. I'm going to try and establish a cause of death.
No niin, sit tutkitaan. World's greatest detective. Katsotaan, mihin Pattis pystyy. Blood tests reveal the cause of death was an overdose of painkillers leading to cardiac arrest. Also, the victim's fingerprints have been burned off with acid. A rather unsavory demise. That's not all. It's as though the subject's DNA has been corrupted somehow. There's insufficient information for me to cross-reference the database. I'll have to use the deep tissue scanner to analyze the body for distinguishing features and determine the victim's identity. Right you are, sir. Okay, deep tissue scanner. Wow. Eli mitäs... Tämä on oikeasti silloin, kun tuohon tulee esim. Niin kuin, olisiko nyt? Ja mä en tiedä, oliko tossa mitään väliä, missä kohtaa tätä ottaa. Deformity on the left ear. Looks like a result of minor ear agenesis, a birth defect. Okei, no se on ainakin hyvä tuntomerkki. Se ei muuta. Siellä on jotain. Tai sitten ei. Mutta toinen käsi. Mä en yhtään tiedä mitä tässä niinku pitäisi käytännössä. Ja varmaan varpaassa jotain ihan selkeästi. No ei kyllä ollut. Polvessa. Okei, nyt joku roti tää. Mitä nyt mun pitää tästä niinku päätellä? Change scan level. No niin. Okei. Katsotaan, löytyykö jotain poikkeavaa. Siellä on sormus. A wedding ring in the lower intestine. The inscription reads Ophelia. Yeah, niin yksi vielä pitäisi löytää. Skin, muscle. No niin, eli nyt päästiin bone tasolle. No niin. Se on jokaisella tasolla yksi. Hyvä, että senkin tajusin yllättävän nopeasti. Onko toi niin kuin jonkunlainen niin kuin murtuma, siis korjaus, mikä tää nyt on? Sano Pattis. Hip replacement. Hip replacement, no niin. Scar tissue hasn't fully healed, so it must have been recent. Yeah. Alfred, the victim's name is Anthony Lund. Hospital records show he suffered with alcoholism, most probably brought on by the breakdown of his marriage. The name on the ring, Ophelia, his ex-wife. He was last seen in Albuquerque, New Mexico. What's unusual is that they didn't go missing in Gotham. They were brought here and killed. Why? We need to track down whoever did this. Might I suggest keeping an ear out for any more of that ghastly opera music? It sounds ominously like a calling card. Se oli siitä. Okei. Okay. Joo. Ihan kyllä tuo vaikuttaa tosi mielenkiintoiset tehtävät kyllä. Tosi mielenkiintoista. Monta meillä on näitä pisteitä itseasiassa niinku jo. 4 pistettä! Oh my god! Look at that butt! Mä en usko, että meidän tarvii batsuittiin. Vai pitäisikö tänne pistää tuota ballistic armoria? Shockwave attack! Mut joo, mä tosiaan en noita 3 pisteen. Mä meen järjestyksessä ehdottomasti. Ehdottomasti kyllä kombattiin. Joo, eli tää on ihan niinku... Joo, mä en usko, että mä tarviin tänne vielä. Noita blade-janttuja. Janttereita ei kyllä ihan hirveästi vielä tullut, joten mä ehkä sitä vielä ota. Kakkospisteen smoke pellet durati on ihan periaatteessa kätevä. Twin aim patarangas. Mä en ole niitä patarangia hirveästi kyllä käyttänyt aikaisemmissakaan peleissä. Toista tavallaan niitä ollaan niin ihan hauska. Mutta mä en tiedä tässä vaiheessa vielä, ainakin haluan kyllä varmistaa, että sujuu vaan hyvin. Ei me todennäköisesti mennään kyllä Batmobiliin. Tää ei hirveästi muuta päivitettävää ollut. Armor level. Afterburner recharge level. Faster movement, okei. Okay. En mä ehkä sitä näe tarpeellisena. Emergency weapon energy. Joo, toi oli toi. No itseasiassa tää nyt ei näitä kakkostason kannat ihan hirveästi oo. Toi olisi tavallaan sellainen viimeinen. Otetaan se nyt siitä. Joo, mutta ei tosta hirveesti ole se siinä kaksi pistettä vaatii vielä se, mitä mä haluaisin. Joo. Vajaa puoli tuntia mennyt.
Joten me hypätään varmasti seuraavaan. Mä en tiedä, onko se tavallaan mitään järkeä, että mä teet vaan yhden näistä tälleen, mutta mä nyt haluan pikkasen katsella, että minkä tyylisiä tehtäviä tää nyt on. Tai sivutehtäviä. Mä voitais ottaa varmasti tää. Air to the cowl. Maxed vigilant in Gotham. Joo. Someone's lit a burning bat symbol on the Gambi store rooftop. A beacon or a threat? Time to find out. Kyllä. Vähän kyllä niin. Jos nyt tavallaan tollaan tulinen, niin ehkä voisi melkein luulla, että se olisi niinku vihollinen. Mutta jos se ei olekaan vihollinen. Taas tosi taas niinku fiksu lause. Ei se mitään. Joo, ja tätä on pikkasen muutettu kyllä tätä liitämistä. Eli mun mielestä tää kyllä pysyy paljon paremmin, tai siis niinku pitempään helpommin pystyy liitetä. Ei siis tää ei mun mielestä niin nopeasti ala droppaamaan, mitä ehkä Cityssä ja Originsissa. Saattaa olla, että muistan väärin, miten siinä toimii, mutta siis sellainen perstuntuma mun tois tällä hetkellä ainakin. Mikä on ihan hyvä kyllä mun mielestä. Mutta kyllä tää jotenkin, vaikka tää tavallaan tähän ei sinä niin kuin hirveesti vaadi mitään tää liitää, mutta on tää, tässä on kyllä jotain sellaista niin kuin siistiä kolmen pelin jälkeenkin. No niin, nyt ollaan vähän niinku huudella. Se on täällä katolla. Ahaa! Mä en tällä mitään. Wow! Se niinku ilme! Hyvä PC-portti! En tiedä, johtuiko siitä, mutta siis, joo. No niin. Otetaanpa suusiksi. Joo, mä tulin täältä vastaan. Oi, mikä tämä on? I trust you have not forgotten me, Batman. Azrael! Joo, tästä on ollut puhetta. Dark days are here, Batman. The prophecy has come true. From the ashes of Arkham City, the fires are raging, and Gotham is burning. What do you want? I can see that same fire in your eyes. Before this night is through, that fire will consume you. Gotham will need a new savior, a new guardian, a new Batman. I'm not finished just yet. You cannot carry this burden forever. I have studied you for a long time. You have a code. You will not kill. Then neither shall I. The Order has foreseen it. The time has come to pass the mantle to another warrior. To me. If you can prove your abilities, when the time is right, I'll consider it. But first, you must show you are worthy. As you wish. Okei. Okay. Mutta ihan ensiksi mulla taitaa... Okei, okay. Joo. Yleensä mä lokkaudun ulos näin, kun mä alan nauhoittelemaan, mutta en valitettavasti... Valitettavasti nyt muistanut, no... Eipä se nyt hirveen iso juttu ole. Mutta joo, tosiaan Azraelista ennen pelin julkaisua puhuttiin, että se on tässä. Ja siis siinä mielessä, jos mä nyt oikein ymmärtän, niin Arkham Cityssä oli jo joku sivutehtävä juttu, mä en ihan tarkkaan muista, joka vähän vihjaili, että se tää voisi olla tulossa. Itelle ei ole yhtään tuttu hahmo, mutta jotkut oli, jos mä nyt oikein ymmärsin, niin ihan fiiliksissä, että tää on tässä. Mut joo. Eli olisiko vähän niinku tuossa... Päättiks, mitä? XA. Mä kusin. Complete the challenge without getting hit to prove you are worthy. Okay. Ei siis mä en saa vissiin ottaa hittiä yhtään. Oh! Joo. Crap boss. Crap weapon. Okay, nice! Pystyy käyttää itekin aseita. No niin, sehän on ihan reilu. Joo. Kyllä. No niin. Pättis oli vaan jossain, se kävi kuuseella ja sit se... I'm impressed, but you have more to learn. Give me a sign when you are ready. Okei, okay, ihan mielenkiintoinen. Tosta haluan kyllä ehdottomasti lukea... Sir, I've captured Azrael's performance. Good work, Alfred. Run the usual physiological tests. Then am I to understand you are considering him as your successor? None of us know what will happen after tonight. I'll be in touch.